tervetuloa tänne akvarelliaddiktien kokoukseen. Meillä on täällä tänään uusi napero, Werneri 1 vuotta. Moi, mä oon Werneri ja mä oon akvarelli. Ryhmässä oli kaikki muut kipeinä, joten mut sit lähetettiin tonne isompi eli pampuloiden ryhmään. Oh. Joo, sitten aamupurron jälkeen tiedät, että tuli 3 isompaa taaperoa ja ne ympäröi mut. Ja ne tarjos mulle ihan kaikkia värejä sekasi. Ole hyvä ja jatka, Werneri. No sitten seuraavana päivänä mä tiedät, että sä jo diilannut vesivärinappeet tuolta meidän ryhmän seniorit, Adalmiinat. Pikkua. Nimeä. Mä oon sille velka. Niin just, joo. Ja sit seuraava asia, minkä mä muistan, on se, että helpottikin. Tässä Wernerin tarinassa on paljon yhtymäkohtia esiin. Ei kaveri, miten muuten meikäläistä tuolla tarhassa tänään koeteltiin. Ja otas mä kerron, kun mä oon siinä piirustushuoneessa näin ja piirtämässä. Ja sit se hoitaja, että tää on testi. Että älä lankea kiusaukseen. Ja arvatko mitä? En langennu. Tässä ollaan. Mitä? Sussu lähe menee. Kyllä mä nyt näen, että sä oot vetänyt varmaan. Okei, okay. Jos täältä ei saa hoitoa, niin fine, mä lähden. No tää nyt oli pikkusen ikävä tää Sussun väliintulo, mutta iloisempiin uutisiin. Sekä teillä että Sussulla, tää on ohi menevää, että te haluatte. Sori, mä oon myöhässä. Ymmärrän.